tämä on nyt meidän ensimmäinen vlogi täällä YouTubessa. Jep. Elikkä meillä on yhteinen kanava. Niin, ja me nyt vähän kerrotaan, että meistä itsestä ja meidän lemmikistä silleen. Elikkä me ollaan nyt kummatkin tällä hetkellä 12 vuotiaita. Ja me ollaan tuossa Ylikylän koulussa. Me siirrytään huomenna 6F:lle. Ja elikkä me asutaan Kempeleessä. Niin. Tossa lähellä on maata ja sitten tuolla on kauppakeskus, joten Juu, ja elikkä tästä Kempeleestä 15 kilsaa Ouluun. Ja elikkä me ei olla sitten siskoksia. ei niin. Elikkä meillä on 4 koiraa. Ransu, Mikke, Soni, Leevi. Ja mulla on 3 kania ja 1 koira. Ja sen koiran nimi on Inna ja kanien nimet on Elli, Eppu ja Sissi. Joo. Elikkä näitä videoita tulee tänne ainakin kerran viikossa. Ja silloin kun on aikaa. Niin, ja niin älkää panikoida. Mä ennen harrastin telinevoimistelua, jujutsua, eli se on semmonen itsepuolustuslaji, ja sitten ratsastusta. Nyt mä harrastan cheerleadingia. Mä harrastin ennen tanssia aika monta vuotta sitten, näyttelemistä ja ratsastusta, ja nyt mä aloitan syksyllä taas näyttelemisen. Elikkä tästä Kempeleestä on Ouluun 15 kilometriä. Joo, no ei meillä nyt kovin muuta, että videoita tulee, tykkääkää, kommentoikaa, tilatkaa. Moikka!